Menee. No. Oi! Oi! Oi vittu! Vähän meni taakke hyppy. Joo, se pitää varmaan tikkaa. Kyllä varmaan lääkäri pitää mennä kuitenkin. Joo. Haluatko sanoa? Miten sulla Jere kävi? Joo, nyt se valuu yli. Tilatkaa joku ambulansi. Siihen varmaan pitää tikkaa tuohon autossa. Osuuko se Pietariin on? Joo. Pietariin on. Joo, on muita. Kyllä vittu, sieltä valuu aika paljon. Vittu kun valuu vaan. Saadaan lisää. Laitetaan siihen puristus tästä. Joo. Ja noin verilääkät joku pitäis siivoa, ettei jää siihen lattiaan. Vittu kun ihmettelen, kun tulee märkä olo. Eikö vähän saada päätä nyt? Tilasko joku ambulansi? Aivan kyllä.